avoin työhakemus Dragon Forceen. Millainen fiilis, kun meni ykkösellä purkkiin? Uskomaton, aivan uskomaton. Sanoin kuvailla. Se on kompit valmiin ekaan biisiin. Mietteitä. Onko? Ai niin, mä tein äsken valmiin. Niin huomaatte ystävät hyvät, tässä on tämmönen kartta, mikä me ollaan tehty helpottamaan meidän ja teidän elämää. Tää sitten erinäisiä tämmöisiä ideoita pistetty ylös, niin kuin huomaat. Pekka kirjoittanut jonkun oma riffinsä muistiin sinne. Sitten näyttäisi olla runput, komppikitara. Millä tuo E on tuo ylempänä? Onko se, tarkoittaako se niinku jotain, joku symbolinen merkitys? Täysin sattumaa. Kato tekstejä tuonne nuottiin. Aha, täällä on jotain pikkuväkeä. Onko sä piirtänyt sinne semmosen nuottijuuden? Ei, Pekka. Pekka piirsi. Sanoin, että No, se oli silloin. Pekan riffi. Kyllä, siellä. Täältä alhaalta huomaamme komppikartaa, eli kitaroita varten. Tehty kartat jokaiselle biisille. Sitten tietysti täytyy vastaavasti bassolle tehdä samanlainen. Täällä ylempänä huomaatte, löydätte bassokartaa. Se on vähän monimutkaisempi, mutta eiköhän me tee mun nyt selviä. Aha! Mulju! Nyt tulee aivopyöröi. Oh, mama! Jee! Onko sä Teemu koskaan haaveillut olevas kitaristi? En. Takaisin. Ota vähän salaa. Okei. Takaisin helikopteriin. Levi tärkein hetki. Noniin. Tää on mun paras soolo, mitä mä koskaan tuun soittaa. Pikki. Ja tämä on totuus. Just hyvä, jatketaan. Jos sulla on oikea ja vasen, niin mihin sä tarvit enää lisää? Niin. Sulla on jo oikea, sulla on vasen. Niin just. Kumpaa saa tehdä ensin? Ei sulla ole keskimmäistä kättä. Mihin sä pistät se riffi? Sä teette molemmat. Perkele, muuten meni hyvin. Kuule paremmin. Ai. Siinä meni suola. 3 biisistä jaksettiin tehdä. Kartta. Siinä jäi. Huomaa bassokartta, mikä on niinku pätee kaikkiin biiseihin. Niin universaali bassori. Siis kaiken maailman, siis kaikkiin biiseihin.
vittu, ei tää kuvaa pitänyt, kun piti ottaa kuva.